Okei, täällä ollaan. Tervetuloa maailman suurimmalle, pienimmälle, pisimpään jatkuneelle aktiiviselle YouTube-kanavan kakkoskanavalle. Minun nimeni on Sirteer, ja tänään jatkamme Hearthstonea paras viidestä, ja vastassa on tällä hetkellä kypettäjä. Terve. Sitten vaan klikkaa choose, ja sillä mennään tosin. Tai tyhmä nappula. Pitää toivoa, että mun mikki kuuluu paremmin tässä jaksossa. Se oli viimeksi se vihitsin Skypen se automaattinen äänenvoima, kuten sääli. Joo, se on kyllä vähän. En mä haluu mennä ekana. Uskon. Saaks tästä kieltäytyä? Ei. Jos mä en tee mitään, niin sitten se onhan se vuoro jo mun teoriassa. Ei. Teorias. Ei. No point. Mitä se voi joku murlokki-tiimi siinä? Juu. I got a Morlocks. Hate that skill. No se on ainut mitä mulla on, niin enpä sen kauheasti. Tää nyt on kyllä ihan turhaa, mutta mä haluun kaikki mahdolliset kentällä. Joo, ei siis huono. No vot. Se on tähän tyyliseen. Ihan tyyliseen minä. Anteeksi. Ei me sovittu mitään tällaisesta. Ei niin. Mutta mä ei nyt sovittu mistään mitään, mutta niinku. Nyy. No. Mä en kyllä tee mitään, että mä vaan nyt teen tämmöstä. Ai ai. Haluan puolustautua sen verran, että mä en ole muuttanut pakkaa yhtään sen jälkeen, kun mä pelasin ne pelissä. Joo. Se oli kyllä mahtava peli. Oi oi. Kyllä tämän ongelmana vähän tällainen, että on pakko saada tuosta pois. Jack dead. No. Jee, 21 lammas. Screw you, no, oli 21 lammas. Pitäisikö nyt buffailla lammasta hälyttämään korkeaksi? Joo. Superlammas. Lammas comes to rescue. Tosin, nope, I'm not gonna do that. Unless no, I'm mukana. Joo, itse asiassa tykkäsin tosta mun ideasta. Superlammas! Eat lammas. Nyt. Todellakin mä jatkan vaan tuon lampaan buffaamista. Joo. Mä nyt en. Eikä. No, hei. Cheating. En oikeestaan tee noin vaan. Mut silti mun on pakko hyökätä tohon sun lampaaseen. Ei työkkää, minun lammasi. Hanki tää omaa lampaa. Pysyks ne vieläkin Frostis? Oh, jes. Vieläkin on Frostissa siellä. Minä täällä. Otan iisisti. Jau, stupid kort. Ei oo totta. Hei, homo korttipakka. Muu on tarpeeksi manaa tohon noin. Let me choose it. Älä pukaan nyt. Voi räkäpää. Mulla on tossa kortti, mutta tää ei anna mun valita sitä. Se on vaan hyvä mulle. Ei, joo, ei vitun. Nyt kiraan, mut ku. Joo, en saa valita sitä. No, sehän on niinku, siis niinku sitä, mitä mä oon aina halunnut. Piste, nakkipuuro.
käyttää. Pistä se vaan tuohon voodoo. Näin. Mä tiedän kyllä mikä kortti tossa on, tai en tiedä, mutta mulla... Mut annas nytte. No nytte sitten! Nyt se antais vaan viitat ton äskes. Ai se oli noin paljon manaa, no voi hitsin pimpulat en saanut sitten. Hei! Näin! No mut se oli hyvä hei se sun jäädytys mikä sulla oli, kato että tähän mulla on mitään chanssia. No joo. Nyt. Mulla on jotenkin vahva epäilys, että tästä nyt ei oikein tuu mitään. Ihan hyvä, että tää näyttää mun mielestä. Thanks. Joo. Well. No hei, sä tuhosit mun lampaa. I must have my revenge. Ai sun nimi on täällä, The Cubes. Aika siisti. Cubes. Mistä enemmän se kaikkialla kuin... Mulla nyt ei oikein mitään puolustautumiskortteja, niin mä nyt sitten suoraan hyökkäykseen... No aika hyvinhän se noinkin menee, tiedän, jos sulla vaan löytyy lisää. Että... No joo. Paitsi että nyt kun mä katson paljonko sulla on noita No niin. Rauhoitetaanpas nyt. Hävisiks mä? No mut hei, siis mulla oli taas 10 elää. Tää on tän buildin surkeimpia puolia. Tai siis aina buildin. No onhan buildi, dekki, ihan mitä vaan. Elikkä nyt kun sä tuut tähän ruutuun, niin sä painat vaan uudestaan choose. Niin sit se lähtee. Juu. Paitsi mä vaan ihmettelen kyllä, että mulla jää niinku... Mun 6 leveli jäi niinku... Siinä vaan näkyy täynnä toi... Niinku... XP-viiva, mutta silti mä en saanut leveliä. Se on joku just yksi leveli XP. Niinku... Yksi XP, että saan. Okei, nyt vähän taktisempaa peliä. Koska siihen... Sitä mä en... Ah, you go first, elikkä... Paras korttipakka. Ikinä, ja nyt tulee jotain hyvää. Säkin, monta sä vaiheet, vaihko sä kaikki? Yes. En ihan kaikkia, mutta ei tässä nyt mikään parhaat kortit oo tullutkaan, mutta... Jos mä nyt tommosen pienen pistän tosta alkuun. Mä voisin pelata ton. No mä taitan tehdä tämmösen, että heistin. Ei oo ihan mun tapasta, mutta... No. Heti alkuun häviän. No. Ei suu saa olla tommoista samanlaista. Ei mun yksin oikeus juttu ytemmin. Jos me nyt tehdään näin, kun oikein kiltisti pyysit. No eikä tehdä. Vihaan tota korttia. Tai tota skilliä tai... Niin siis onkohan... Mikähän tän nimi ees on? Onks tää skilli? On tää varmaan skilli. Niin. Ability varmaan ehkä enemmänkin. Ability joo. No voi erke. Mä rupean aggressiiviseks. No joo. I'm aggressive. Saathan sää kata kun tuota... Not cool. Se jotenkin mun mielestä reilu kerho, kun toi sun skilli tekee 2 damagea mun yksi. Mut sä saat kohdistaa mihin oikein... tahansa mä en saa kun sun. No juu. Mä en tee yhtään tää yksillä. Kiva toi sun juttus. Tää voi ollakin ensimmäinen peli, minkä mä voitan. Ja siis. Se ei huonoksi mun aloitus tosiaan tossa nyt on. Mä rikkoon tynnyreitä täällä. Ja häiritsen kotkaa. Siis god damn it nytte ku. Tää nyt kaatuu ihan jo siihen, että kun mä jätän tonne niinku ukkoa kentälle, niin tota...
Hei Anna. Mitäs mä nyt? Ohoho, nyt on hauskaa. I've got a huge... Tits. Siis mulla on kyllä tää niinku, mut kun mähän nyt niinku, toi niinku, Se on vähän niinku nyt niin, että ei vaan, can't do nothinga. Mistä näitä hienoja tauntteja voi laittaa? Mistä niitä saa? Mä haluun kas. No mä keksin kun no... tää nyt kun toi. Joo. Mä osaan. Itse vieläkö. Tää nyt vähän lähti niinku hakee semmoista niinku epärealistista, niin sit se ei toiminut yhteen. The gates are open. Yeah. Se pitäis olla easy win. No niin, jos mä vielä hävii tässä, niin ei oo enää. Tai no, joo. Jos mä saan jonkun hyvä... Jotain hyvää. Jotain hyvää puuta. Käy mun vähän... Siis ei hemmettis aikaa niinku... Kuuluuks toi itku muuten läpi? No, ei ainakaan hirveen pahasti. Että... No mä pidän tota mikin kissiksi aika. Juu. Elikkä nyt me lopetetaan tää näin hienosti ja... Aa. Vähän sitten näin. Noi. Well played. Näin hienosti. Kuutio voittaa toisen erän. Ei kun ensimmäisen. Haama sain. Wow. Mä sain Hunterin mulkat. No niin. Siitä tuli yksi voitto ja... Niin hetkinen, saiko sä sen Hunterpakin no. avattua sillä, että sä voitit mut? Joo! Tää ainakin tossa lukee, että you have unlocked Hunter. Tää on aika tosi siisti ominaisuus. Joo. Ja hienosti sinulta, hienosti sinulta. Joo, kiitos. No, no, no. Nyt mä oikein punastan tästä. Ei ku enpäs. Nää ihan huonoja kortteja. Mä en tiedä mitä. Putum! No, ai niin, sä saitkin niin kaks. Mulla ei oikein nyt oo mitään tehtävää. Jaha. Jotain tämmöstä sä ois kaivannut äskeisessäkin pelissä siihen alkuun, mutta... Aina ei voi saada mitä haluaa. Mä teen nyt tämmösen, että... No ihan ovelahan toi. Noi! No juu. Tämmönen... Oo, mä vihaan Raidladeri. So bad. Ai niin kun näillä ei ole yhtään damagea, niin ei noi kuolekaan siihen. No onpas nyt kyllä. Nyt kyllä lannistavaa tuommoinen. Mä aloitan taas mikinkin. Joo. No niin. Joo. Näin teemme. Ja nyt katsotaan, minkä uuden ryöpyn saamme täältä vastaan. Joo.
I don't like this. I want to just play. Eliminated on the battlefield. Yes. Oops. Noin, pistetään tuommoinen tänne. Let's destroy that. Ja sitten lopetamme vuoromme. Secret. Hate. Vihaan secrettejä, koska mä tiedän mikä secret toi on. Koska... And that's it. Yeah. Yo. Oi oi oi, nyt sillä ei saa charge, ei charge. No charge, please. Ei mitään. Tämä on vain kiltti pieni koira. Ei, sitä saa tappaa. Ei nyt mä tiedä mitä mä pelaan. You wonder. That's cool. Siellä hän mietti. Minä kidun täällä toisella puolella. Tosiaan. Mitä toi nyt tekee? No niin, nyt se on taas itse hieman hiljaa. Joo, siis mä pitkään mietin siinä, että kun sillä oli vaan yksi helaa, että eiks mulla olisi ollut mitään, mä olisin sen saanut. Kun nyt se on kuitenkin suht paha tommosenaankin. Joo. Eihän se ole mitään lämää tennyt, että se on ihan fakta, mutta ei se kyllä kuolekaan. Että. Niin. Ei tolla kourhandilla ole, muuta voi tehdä. Paitsi jos sen saa tosiaan jollain. Niinku sä teit vähän suurta hittiä siihen, niin... Miks tauntteja, kun mä... Kun mä en halu kuolla. Joo, mä uskon sen. Se ei oo kivoa, mutta nyt pitää taktikoida hienosti. Ja... Sitä on kuitenkin ärsyttävän toi. No nyt se on 2-7 jo, että... Noin. Ja... Nyt on kyllä semmonen tilanne tässä pelissä, että mä en kyllä tiiä. Mitä tässä käy? Tää on kyllä niin. Just joo. No niin, katsotaan sitten. Tuon 6-2 mä haluun alas sieltä ihan niinku tänään. Paitsi että mä en saa hyökätä siihen vielä, mun täytyy tappaa toi sun vitonen. Joka iskee 7, joka on ihan järkyttävän paljon. Periaatteessa voisit jokaisella iskeä. Tai no tuolla yhdellä voisit iskeä ja tappaa se ja silleen jäis, mutta... Niin. Musta jotenkin tuntuu, että mulla on nyt vähän vaikeita, mutta tässä on aika hyviä kortteja. Mun kuolee 2. Ja mun jää 7 iskua.
No, mennään. Noin. Ja nyt sitten. Just. Mä tiedän, oliko tässä nyt mitään järkeä, mutta... Kun mä ajattelin sitä, että mä olisin myös tällä mun tota... Boulderfist orkilla niin tehnyt jotain, mutta... Nyt hän se tuli ku tilauksesta. Monta sulla on noit kortteja pakas? Liikaa. 2, toi oli... Toi oli ensimmäinen. Okei. Okay. Mä nyt tuhlaan tän, kun mä en tee tälläni... Koska noin nyt yhden vuoron pysyy vielä, niin mulla ei ole hetki aikaa tässä. Kyllä, valitettavasti. Sulla on hetki aikaa. Ei oo totta! Mihin sun ääni katos? En tiedä. Mutta mä en yhtään tykkää tästä. I need healers. Erittäin paljon healereita haluan. No. Behold the mon. Kato taas, mä... Jes, mä saan sut tapettua, että sä jotain taas nyt. Just, mä hävisin tän, mä tiedän jo. Oli todella huono. Alku. No oliko toi nyt välttämätön? Oli, piti leikki. Jee! Tehänpä silleen, että mä sain uusia kortteja. Mähän en ota näitä käyttöä, mutta 3 damage if you have a beastie. 5 damage uusia instead. Kortti. That's nice. Mäkin sain uusia kortteja. Cool. Pidetään 5 minuutin reikki. Mä katkaisin sen nauhoituksen siksi aikaa, mutta älä lähde minnekään. Joo, onko se 2-1 nyt? Joo. Jeps. Mitä? Versus Jaina. You asked for it. Let's go. Kerrankin mä meen ekon. Mä oon ihan tyytyväinen tähän kohtaloon. Mäkin oon ihan tyytyväinen tähän. Teen tän järkevästi. Mä teen ton. Mäkin yritän parhaani mukaan. Persikka. Täs mitään järkeä ollut, mutta siis... Siis sullahan oli ihan täys järki tossa noin. Hitsi kun sulla on jo näitä alkuukkoja näin paljon. Niin. Tykkään chargeista, ne on erittäin hyviä. Ai jaa. Kiitos vaan. Joo, ei se. Tommonen ja tommonen. Mm. Nyt vähän lisää. No joo, kuule tota. Mä voitan ykköslevusilla. Ei kun siis näillä pieni. No siis hei, muruokkipildi on erittäin tehokas pildi, että siitä on, pildi. Mutta en mä enää kun sä, no niin. En mä yhdellä mun tuskilla tee täällä yhtään mitään, niin kuin että... No, ei sitä tiiä. Kuku siis pitäis ottaa... Toi pois. Pahin. Joo. Thank you. Tehään... Ei tota vaan... Toi... No ei sitä! Miksen mä... Hei! Miksen mä saa... Ei mun sitä... Onks sulki se sama, että sä et vaittu sitä yhtä korttia?
Joo, mä en saanut valittua tuota yhtä korttia. Ja. Ihan siis sama mulla olisi ekassa pelissä, että mä en saanut sen tyypin, mutta en tiedä mikä bugi. Joo, no. No, mutta tämähän on beettässä, periaatteessa ymmärrettävää. Ehkä tää peli haluaa, että tästä tulee jännittävä. Joo, en mä en tiedä tolleen sitä ajatellut, että... Tää kyllä ihan... skulaa. Nyt mä pystyn. Et saa tosissas. Eikö sano vieläkään sitä? Tai siis se antaa sen, mutta siis toi toinen kortti on sen alla. Tai mä en pysty niinku... En kyllä ymmärrä ihan. Käytäpä, no joo, okei, okay, se laitat just. Okei. Okay. Ja kun tässähän hyvin... Pistä, oota. Joo. Ei kun nyt mä saan tää. No niin. Aika erikoinen. Räkää. Siis tää on ihan okay. Niinku... Okei. Niin. Jos on kova tommonen no. Alkuhittaus, niin tota ei... Kova ei, alku se on se. Hmm. Samaa mieltä. Ajaa. Voi voi. Sä nyt tollasilla pienillä keinoilla vähitellen tuhoat. No mut siis ei, mä oon ihan liian jäljessä tässä hommassa, että... No joo. Taaskaan mä en pysty ottaa tätä yhtään. Ei, hei. Mä haluun ton toisen. Haluun lopettaa tän, no... Ei väkisi. Joo, juuri näin. Ei väkisin sitten. Tää on vähän tämmönen strategipeli. Jos tässä saa oikeet tavarat, niin... Tai... Jaha! That's it. Hetkinen, tästähän voisi tulla toivia. Aijaa, just tommonen. Tossa lukee Battlecries, että deal 2 damage to the enemy hero. Miksei se tee rattle. Sitä? Battle Rattle, kun se kuolee. No, uhrauksia pitää tehdä, mutta ehkä tää oli sen arvosta. No siitähän tuli täsmä. Noin. Joo, toi oli ehkä vähän... Vähän... Toi oli niin hyvä alku, että ei siinä ollut. Mm. Se olisi nyt 2-2 nyt sitten. Paras no, voittakoon. Kyllä. Paras voittakoon. Et siis mä tarviin tuuria siinä, että mä saan niitä mun pikkulevusia ukkoja tähän niin. Alkuun. Siis sehän on just se, kun sä saat ne pienille... niinku pieni... maksavat ukkelit, niin niistähän sitten kun sä saat niitä valiokasaa, niin ne tekee tosi paljon damagea. Kyllä. Niin se on se. Nyt mulla on kyllä... semmosia kortteja... No joo. Hoppa, mut sulla on niin paljon niitä, joo, niitä pikkulevusia, niin tota... Joo. Se just hyvinkin voit niinku tuhata, mut ennen kuin me niinku saan mitään. Niin. Joskus siinä voi käydä niin. Ai mitä siinä käy niin. Nyt ei oo kyllä niin hyvä alku. Mutta ihan. No on toi nyt aika alku. Hyvin noin sun hitsin murlokellas. Mä kehittelen tällaista buildia tähän, että sitten voi laittaa, että näin. Niin joo, se on just. Oikeesti, se on erittäin tehokas buildi, jossa vaan kasaat ihan sikana murlokkeja. Kaikki mahdolliset eri murlokit samaa. Niin kyllä se sitten on aika kovaa heittää. Et siis tosiaankin näillä pikkulevuisilla voi voittaa keppeitä. Niin voi. Se on pakko estää. Mutta sitten jos ei ole mitään muita, niin sittenkin se on myös huono, että... Joo. Niin mä vaan pelaan tämmöstä odotuspeliä tästä nyt, mut kun... Nyt mun suunnitelmat meni kyllä vähän pieleen, mutta... Eiköhän se tästä korjaa. Mä olin kehitellyt täällä semmoista salasuunnitelmaa, mutta se kortti oli vähän huono. Minkä mä saan ajaa? Nyt pitää miettiä. Sä sait jo tuonkin.
Eihän se vaan mitään miettimistä, sä vaan isket tosta meikäläisen läpi kaiken. Mä vaan isken täällä jotain. Niin. Taktiikka on tämmönen. Mutta sitten sullakin on noita kuitenkin, niin... Joo. Jotain hyvää, ei sitten. Niin se antaa itsellensä, joo. Mä nyt teen tolleen, koska mä haluun ton pois tuolla ja... Näin. Nyt pitää ajatella luovasti. Olen samaa mieltä. Ja sä pystyt tietenkin hyökkää sen. Joo. Okei, now I must... Mä tiedän kyllä mitä saa. Kun nyt aletaan pääsee niihin isoihin kortteihin... No voi persikka. Niin, no, aletaan pääsee näihin isoihin kortteihin, niin mulla alkaa olla se mahdollisuus tässä niin kuin selvitä. Niin. Vaikka mulla Magella nyt on tämmösiä jekkukikka kolme kortteja, mutta... Hirveä kuumotus päällä, kun miettii sitä, että kumpi voittaa. Niin, siis ratkaiseva pelihän tää tosiaan on, että... Niin. Mut se on kyllä niin vissi, että ennen seuraavaa nauhoitusta, niin mä muokkaan tän pildin vähän uuteen uskoon, että... Hehehehehehe. No kun en mä pysty tekemään, kun mun pitäis hyökätä tohon sun. Vai mä nyt sitten uhraan tohon. Mutta kun mä en tosiaan... Mä en pysty tekemään tällä mun Corehoundilla oikein mitään. Elikkä mä saisin ton. Jotenkin musta tuntuu, että nyt se toinen Frosti-kortti olisi kyllä aika kätsä. Katso toi vastusta ja ton iske tonne. Ei oo totta. Ton iske tonne. Kannattaa ottaa se murlokki. Ei, en oo koskemassakaan sun murlokki. Ainakaan jos se on yksin, toki jos se tulee kumppaneita. Niin. Tosi nyt pitäisi järjen mukaan olla tehottomia noin murlokit tässä vaiheessa. Että... No niin, tossa ei ollut mitään järkeä, kun mun pitää hyökätä tuohon taun. Hyökkääs nyt. No, eihän se nyt vahingoa. No, sunkin on pakko hyökätä taunttiin, että... Eikö mä ajattelin muuttaa sen lampaksi? Vähän. Oot sä kyllä veijari? Ei mulla ois semmoista kirppiä. Mä ois aika pro, jos mulla ois sen. Nyt niitä... Pitää lopettaa tää peli. Eli mun tosiaan toi... Tää tulee Depa sanotaan tapauksessa ensi vuorolla, niin mä voin saman tien heittää sen tohon. Ja nyt mua alkaa pelottaa. Toi tohon. Toi tohon. Nyt vaan. Nyt sä kuolet ensi vuorolla. Haha. Jolle sä teet vähän ihmeellistä. Niin, se pääsee kun mä en voi tehdä mitään ihmeellistä. Toi olisi äsken ollut hieno. Joo, se oli siinä. GG. Mä vielä tommosen. No jippihi! Paransin itseni. En mä huu vikana tolla. Vikana tolla. Ah, siis joo. Ihan kauheen. Onnittelut. Kiitoksia, kiitoksia. Hyvin pelattu. Sulla on helkkari hyvä murlokkitiimi. Joo. Et sillä kyllä pärjää, jos vaan saa sen keskipelin siitä sitten, tai loppupelin. Et panostaa ehkä loppupelin, en mä tiedä. Mut kiitoksia, kun joo. Ei mitään. Jop, moi moi.